niin kyselyy meidän materiaaleista ja saa sukuloita palkinnoksi. Ja voi voittaa laukkua ja teepaitaa ja tiskirättiä ja muuta hyödyllistä Ykolita tuotetta. Ja sitten on myös toive, minkä tyyppistä materiaalille olisi tarvetta jatkossa, niin me otetaan ne sitten huomioon, kun me suunnitellaan uusia juttuja. Vastaan vaikka vaan näihin viimeisiin, jos olisi.